Let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. Morjesta, morjesta. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uudelliseen pari. Joo, meikäläisen miniloma, minikesäloma päättyy pian, eli 3 päivän jäljellä lomaillaan kesäloma YouTube, mutta mä laitan tämä jo valmiiksi maanantaiseksi. Ja uskotaan tai täällä sataa taas, tuolit on märät. Niin vähän näkyy. Ja tostakin vähän näkyy. Joo. Illalla kahden aikaa olisi aurinkoista. Mä en tiedä mihin aikaan mun kämpistä tulee, niin että vois mennä sen kanssa sitten hakemaan vähän herkkuja. Joo. Kyllä. Miniloma loppu. Mitä mä tein sit minilomalla? No, mähän nauttisin YouTube-lomasta. Ja vähän pelailin pleikkaa ja tein vähän videoita tonne Jonttu Raaka-kanavalle. Tein vähän videoita. Olin töissä ja pitäisin eilen vähän niinku kanavan 3-vuotiaan synttärit. Et joo. Kyllä. Oli ihan taas mukava pitää vähän niinku kesäloma YouTubesta. Aina Jonttu Loksilla oli mukava pitää. Maanantaina kello 18 reikäleipä loppuu loma. Ja niin. Kyllä. Tää viikko meni kyllä nopeasti. Joo. En tiedä miksi tää meni näin nopeasti. Tuntuu, että ei mitään keritty tekemään. Mut joo. Nyt ei voi oikein mennä tekemään ulos videoita, koska siellä sataa ropisee tili tili boom. No joo. Se rupes oikein sataa kaatamalla. Kyllä. Mut hei. Meikäläinen päättää nyt lopetella tän video tähän. Ja se on seuraava video. Hei. Pa.
business. Let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake, shake.